Yhtäkkiä ollaankin Dubaissa. Joo, täällä ollaan. Tänne tupsahdettiin. Joo. No kyllä tää nyt oli mielessä meille, että tänne tullaan, mutta sit se vasta niin konkretisoituu, kun tänne oikeasti pääsee tänne mestoille. Että... Ja olikin sitä puhetta, että mä en ole täällä ikinä ollut. Ja kyllähän se aina tavallaan vähän jännittää, että miten tietyllä tapaa niin kuin sopeutuu, miltä se arki tuntuu missäkin. Että noi kisareissut on nyt vähän semmosia, että tavallaan sun on pakko aina vaan sukkestoitua, tavallaan pakko tietyllä tapaa pärjätä. Missä nyt ikinä ollaankaan, ollaanko sitten niinku Vegasissa vai Omahassa vai missä ollaan. Että se täytyy aina niinku ajatus ottaa siihen, että nämä on puitteet ja näillä mennään, mutta sitten tälleen niinku, että omatahtoisesti lähdetään jonnekin. Niin kyllähän tää oli tietyllä tapaa sellainen suuri kysymysmerkki, että tykätäänkö me ja miltä tää kaikki tuntuu. Tämmöiset kisareissut on kuitenkin sit semmosia, että meille kisojen sijainnille voida yhtään mitään. Ne on siellä mihinkä ne on niinku merkattu olevan ja sinne mennään sitten, mutta nämä nyt on kuitenkin semmoisia omia valintoja, että mietittiin jo jossakin kohtaa, itse asiassa silloin kun viime vuonna lähdettiin pois Thaimaasta, niin jätettiin sinne matkalaukku yksi, missä oli vähän tavaraa, että tullaan sitten ensi marraskuussa. Se on siellä. Niin. Se on siellä ja sinne jää. No ehkä se joskus mennään käymään vielä. Tosi hyvää porukkaa, siis mukavia ihmisiä, kehen siihen tutustui, niin se, mutta sitten me mietittiin tosiaan viime taikkureissun jälkeen, että mennään sinne tänäkin talvena marraskuussa sitten ja näin. Mutta sitten kun tuo 4,5 kuukautta tuli vietettyä tänä vuonna Jenkeissä, niin kyllä se kuitenkin se avasi vähän silmiä sillä tavalla, että mitä siltä arkielämältä niin oikeasti haluaa. Että mitkä on ne sellaiset asiat, mitkä sinä itselle merkkaa. Ja kyllähän se vähän se Thaimaa on vähän semmoinen askeettinen se yhteiskunta kuitenkin. Aivan ihania ihmisiä, niitä niinku kaipaa tosi paljon. Oli kuntosali, mutta voi sanoa, että se oli kuntosali. Se oli kuntosali nimenomaan. Ja kuitenkin meillä on tärkeää tässä niinku kehityskaudella, että saadaan oikeasti hyviä treenejä aikaiseksi. Kyllä, treenit pystyy tekemään missä vaan. Siinä ei ole niinku mitään ongelmaa, mutta tavallaan se, että kyllä se meillä silti kuitenkin, kun me käydään 2 kertaa päivässä treenaamassa. Eli tää oli yksi semmoinen asia, mikä vaikutti tosi paljon. Ja mä kun on semmoinen hygienia hysteerikko, niin mua ahisti ihan suunnattoman paljon se, että niin kuin vaikka astiat. Että käsin pestään sillä vedellä, mikä hanasta tulee. Me joutuu kaikki aina sitten niin kuin uudestaan pesemään pullovedellä. Ja sitten kun se tippuu se haarukka maahan, niin no se pitää se pullovedellä, kun se raanavesi on oikeasti niin se on oikeasti tosi bakteeririkasta tavaraa, niin ei sillä viitti niin hampaitakaan. No kyllä mä siis huuhtelin hampaat, mä ehkä yritin kyllästyttää itteni siihen bakteerikantaan vähän, mutta kyllä mä olin pakkisekasi oli siellä niin vähän normaalia enemmän ja näin, niin ajateltiin sitten, että ehkä se ei nyt sitten ole se Thaimaa kuitenkaan tämän talven niin pakopaikka. Ja sitten kun lähtee miettimään, että missä on sitten niin lämmintä, niin sitten tietty Australiat ja Brasiliat ja tämän tyyppiset mestat, mutta niissäkin on sitten se, että mikä sitten tietysti totta kai niin tässä vaakakupissa painaa aika paljon on se, että meidän pitää miettiä sitten myös meidän pitää miettiä bisnestä ja meidän pitää miettiä Paulan uraa, niitä asioita. Ja tämä Dubaihan on semmoinen tietyllä tapaa kehonrakennuksen mekka, että täällä on kaikki. Ja sitten tuosta tuli vielä mieleen toi Thaimaa, niin se, että se ei edesaja meitä siinä asiassa millään lailla. Että se on enemmän semmoinen, että siellä ollaan siinä omassa kuplassa, mutta oikein mikään ei liikahan mihinkään suuntaan. Että siellä Thaimaan sisällä kyllä varmasti tapahtuu asioita ja kaikkea tämmöistä, mutta sitten se ei meidän juttuja, mitä me tehdään, niin se ei edesauta siinä mielessä isossa kuvassa. Niin ja sitten onhan Dubai siis tosiaan semmoinen mesta, että vaikka Dubai Pro esimerkiksi, niin siellä ei tietysti naisten sarjoja ole, mutta todella iso arvostettu kisa, mistä sitten menee olympiaan suoraan voitolla, niin kuin muutamasta muustakin kisasta, mitä edellisellä videolla tuli jo kerrottua. Ja siellä on sitten kaikki alan keskeisimmät henkilöt paikalla ja vaikuttajat paikalla ja tekijät. Ja täällä on todella monella brändillä on täällä omat yksikkönsä täällä Dubaissa ja käydä henkilökohtaisissa lääkärin tarkastuksissa ja antamassa sormenjäljet ja mä en tiedä, kannaanko ne silmät ja mitä kaikkea ne verinäytteet ottaa sun muu kaikki. Sitten saadaan Emiratesin henkilöllisyystodistukset itsellemme. Niin päästään harjoittamaan meidän liiketoimintaa. Ihan maailman huipputerveydenhuollot. Tää on yksi maailman turvallisimpia kaupunkeja. Ja niin kuin sanottu, täällä on kaikki. Tuosta tuli mieleen tuosta turvallisuudesta, niin
se on myös sellainen tosi tärkeä ja merkittävä juttu, että siellä Thaimaassa liikenne, sairaanhoito tai tavallaan se koko arki oli vähän semmoista niinku, mulla oli fiilis, että on turvatonta, mutta sitten täälläkin, vaikka täällä on paljon ihmisiä, täällä liikutaan, täällä kuljetaan, jos jotakin sattuu, niin sä et jää yksin, koska meille siellä Thaimaassakin sanottiin sitä, että ja siis päästiin ihan näkemään tää, että kun oli paha onnettomuus, niin kaikki katsoo vierestä, mutta kukaan ei saa mennä sen ihmisen luokse. Lainsäädäntö on vähän erilainen, ja jos mietitään ylipäätään niin semmoista yleistä turvallisuustasoa sen suhteen, että mulla on mun oma poika, nuorempi poika on tällä hetkellä täällä myös. Se on ollut pitkät pätkät ulkomailla, Balilta tuli tänne ja ei mulla niin minkään sortin huolta siitä, kun ne painaa tuolla kavereittensa kanssa yötä myöten menee jossain. Tää on kuitenkin viime vuonnakin oliko Abu Dhabi maailman turvallisin kaupunki ja Dubai 2. Että ei täällä, täällä on siis tää yleinen turvallisuuden taso vaan yksinkertaisesti ihan huippu. Niin ja sitten vaikka semmoinen ihmisten luottamus toisiinsa. Joo, että sä pystyt jättämään täällä tavarat minne vaan. Niin se, että ehkä se tietoisuus siitä, että täällä luotetaan ihmisiin. Ja myös minusta tuntuu, että semmoinen hyvän tahtoisuus on täällä tosi kovasti sillä esillä. Mut meillä on paljon täällä tuttuja. Mulla on täällä henkilökohtaisesti omia kavereitani asuu täällä ja sitten asuu näitä yhteisiä tässä näiden piirien kautta tutuiksi tulleita ihmisiä asuu paljon ja täällä on vaan yksinkertaisesti helppo olla. Tää ajaa asiaa meidän kokonaisuutta eteenpäin parhaalla mahdollisella tavalla. Ilmasto on aivan supermiellyttävä. Täällä on talvi nytten. Ja täällä ollaan varoiteltu, että kun on talvi, niin täällä on vähän jotain sumua, että saattaa olla, että pilvenpiirtäjä ei ihan aina sillain, niin tuo horisontissa niin kauhean kirkkaana välttämättä näy, niin se on kuulemma talven aiheuttamaa sumua. Et lämpötila on 30 astetta, pikkusen molemmin puolin tällainen päiväsaikaa, yöllä menee ehkä 16. Et kesällähän täällä on sitten 5-60 astetta. Mut sitten ehkä noista myyteistä, että mitä meillekin kerrottiin. No niin se, että mulle tuli tosi paljon viestiä siitä, että varaudu, siellä on tosi että naisia halveksutaan, ei arvosteta ja tosi paljon tuli semmoista, niin täällä ei ole yhden ainuttakaan kohtaamista tullut semmoista, että mulla olisi tullut minkäänlaista fiilistä yhtään mistään, vaan päinvastoin mulla on semmoinen tunne, että kaikki on täällä ihan sama-arvoisia. Niin, se, että täällä on semmoisia jehuja, joilla on massia, on vaikka ties mitä, mutta ei ne ole täällä sillä nokkapystyssä yhtään sen parempina niin sanotusti. Siis enemmänkin Paulakin saa ihailevia kommentteja ihmisillä samalla tavalla kuin Jenkeissä. Ja ihan samalla tavalla sai Thaimaassakin, mutta se, että se ei taas tuossa eurooppalaisessa yhteiskunnassa se asia ei loista läsnäolollaan lainkaan. Mutta onhan täällä sitten tietenkin ne ihan normaalit yhteiskunnan säännöt ihan samalla tavalla mitä Thaimaassakin oli, kun käytiin katsomaan Buddha-patsasta, niin jouduttiin vuokraan siitä semmoiset puvut, ne nyt sitten olikaan. Ettei näy polvet eikä näy olkapäät sun muut. Ihan sama homma täällä on, kun meet johonkin virastojuttuun, nyt kun mennään käymään siellä terveystarkastuksessa ja tsekkaa ne firma-asiat kuntoon, niin meillä on sitä varten ihan pitkät vaatteet tänne otettu mukaan, koska se vaan kuuluu toimia sillä tavalla. Ja en mä koe itse sitä ahdistavana, koska mä ajattelen, että maassa maan tavalla ja me kunnioitetaan heidän kulttuuria toimimalla oikein. Täällä on niin jumalaton määrä siis eri kulttuureita. Täällä on paljon turisteja. Mall of Emiratesissa käytiin yksi päivä, niin ihan siis normaali porukkaa. Siellä on naisia shortseissa, lyhyissä treenisortseissa, topeissa. Sitten on tietenkin kavereita, missä valkoisissa puvuissa on siellä. Mä voisin vetää semmonen puku päällä täällä kuulemma ja kukaan ei, se on enemmän semmonen respekti juttu, että ei sitä katsota, että jos mä sitten taas tonne Härmään menisin semmonen puku päällä, niin siitä ei tulisi kyllä mitään muuta kuin sanomista. Että. Ja semmonen mekin mentiin ekaan kertaa tuohon kuntosalille, missä me treenataan nyt tää koko aika, niin se ystävällisyys, niin todella ei ole missään tullut tämmöstä vastaan. Ei missään. Tänään mentiin salille ja siinä oli vähän autoja siinä salin edessä ja se tuli sitten se yksi salin työntekijä siihen ja kysyi, Mr. Coach, can I park your car? Mä sanoin, of course. Annoin avaimet sille, niin se hoisi meidän auton parkkiin sinne ja mentiin salille ja toi avaimet siihen ja sitten vaan. Siis niin, ja semmoinen palvelualttius on näillä ihmisillä ihan ne haluaa palvella. Ja sitten se tarttuu myös itteen. Kyllä mä huomaan, että
noista ihmisistä kaikki, mitä ne niinku tekee ja on, niin kyllähän mulle tulee ainakin hyvä fiilis, ja sullekin. Joo, ollaan totta me kai. täällä ihan eri ihmiset kuin Suomessa. Joo, totta kai. Tuossa just yksi tuttu kehonrakentaja loukkasi pikkusen jalkaansa, asuu täällä, ammattilainen Paula laittoi sille viestiä, että jos ihan mitä tahansa tarvit, niin täällä ollaan, että pistä viestiä vaan. Niin toki semmoinen, tiedätkö, että kun ihmiset auttaa täällä toisiansa, sun muuta vastaavaa, on ystävällisiä ja haluaa niin kuin oikeasti niin kuin jeesiä, niin totta kai se luo itsellekin sitten, niin kuin sanoit, niin se tarttuu se homma. Niin, ja sitten se, että täällä ei ole mitenkään silleen niin kuin semmoista tunnetta varmasti kellään, että kukaan olisi kellekään velkaa. Että jos joku auttaa meitä, niin se on mahtava homma. Me vuorostaan autetaan häntä, jos hän apua tarvii, mutta se, että ei tule semmoista, niin eihän suomalaiset osaisi vastaan ottaa apua tai saatika sitä välttämättä edes tarjota. Tietyllä tapaahan tämä on semmoinen niin iso kupla, että tätähän ei koske niin mitkään, niin täällä, mitkään ulkomaailman asiat ei koske. Ei ole vihreätä siirtymää, ei ole sähköautoja, ei ole minkäännäköisiä talousongelmia. Täällä on rahaa niin järjetön määrä tässä kylässä, ettei niin mitään tolkkua. Ei ole minkään valtakunnan puheita niin mistään Euroopan ja länsimaiden ongelmista ja sodista ja mistään mitään. Tämä on ihan oma yhteiskunta, se mikä pyörii täällä näiden normien mukaan. Ja täällä on ihan hyvä olla, ei mulla ole ainakaan valittamista tämän kokemuksen perusteella. Nimenomaan se tekeekin tästä kaikesta niin turvallista, että sun ei tarvitse joka vitun aamu oikeasti avata sitä lehteä tai nähdä telkkarista sitä, että mikä se hyökkää tänne ja se hyökkäsi sinne ja se ampui sitä ja se ampui tota. Että se, että tavallaan niinku, totta kai tämmöisiä asioita, mitä maailmalla tapahtuu, on hyvä tietää ja tiedostaa. Mä en tiedä, kun me ei olla paikallisia, mutta se, että millä tavalla täällä paikalliset ihmiset siinä on tietoisia näistä hommista, minkälaisia uutiskanavia ne seuraa, mutta tällä kun sä oot täällä niin sanotusti pitempiaikaisena turistina tai turistina ylipäätään, niin ei se ole sillä tavalla kuin Suomessa, että jos sä meet kauppaan Suomessa, niin sun pitää mennä silmät kiinni, että sä et näe niitä lööppejä, mitkä on ihan pelkkää negatiivista, niin täällä ei ole, eikä ole Jenkeissäkään sellaista, että se on ihan jumalattoman vapauttava fiilis, kun sä oot täysin pois siitä niin kuin paskasta niin sanotusti. Sitten toinen juttu, että täällä on tosi kallista, että aivan hirveän kallista. No onhan täällä myös kallista, jos haluaa sitä kallista, niin täältä löytyy varmasti maailman kalleimmat asiat. On, että kyllähän niinku rahalla saa, mutta sitten se niinku peruseläminen, ruokailut, esimerkiksi täällä on jopa halvempaa ruokaa kuin Suomessa. Joo, ja totta kai kyllä. siis taas se, että mitä sä ostat, mistä sä ostat, mutta jos ajatellaan tämmöisiä niinku podausruokia, mitä mekin syödään, lihat, riisit, marjat, kaikki tämmöiset, niin on halpaa. Lisäravinteet tuosta alhaalta apteekista. Siellä apteekithan täällä myy kaikki lisäravinteet, mitä meillä Suomen kaupoissa edes olekaan. Että täältä saa kaiken ja ei edes pahan hintaisena. No nyt olet sä parvekkeella, katselen tuonne merelle, niin tuolla on joku ihan järjettömän kokoinen jahti kelluu tuossa Marinassa oli semmonen jonkun intialaisen miljardöörin jahti, 150 metriä pitkä, 300 miljoonaa sen jahdin arvo. Ja niin kuin autoja, mitä täällä on, niin et sä näe missään muualla niin paljon siis niin luksusautoja kuin täällä. Tai G-Mersu esimerkiksi, niin niitä on täällä saman verran kuin Suomessa on Nissan Qashqaita. Ja ne on kaikki niin kuin AMG-malleja, Brabusseja. Sä menet johonkin pihviravintolaan täällä, niin sä saat kultahippuja siihen sun ruokas päälle ja se maksaa niin kuin ihan järjettömiä. Et onhan täällä siis, niin kuin, taikka Buri Al Arabi hotellissa vaikka, niin en muista mikä se kalleimmas viitin vuorokausihintaa, mutta hanat on kultaa. Ja siis, niin kuin, täällä on kallista, jos sä haluat saada sitä kallista, mutta myös semmoinen normaali, sä pystyt elämään täällä paljon halvemmalla kuin Suomessa. Kyllä, se on niinku yksi ihan mikä on fakta juttu. Että sitäkin niinku peloteltiin ja kuulee paljon, että Dubai on niin kallis paikka, niin se ei kyllä pidä paikkaansa. Jos normielämää elää samanlaista kuin Suomessa, niin kyllä täällä niinku... No bensa maksaa 59 senttiä litra, se nyt ei tietyllä tapaa tule varmaan yllätyksenä, kun ollaan niinku tämmöisessä öljymestassa, mutta anyways, päivittäisiä tommosia arkikuluja ja sitten totta kai niinku terveydenhuolto ja tämmöinen maksaa, vakuutukset on kalliit, mutta sitten se, että kun sä ansaitset täällä rahaa, niin jos sä tienaat 100, niin se 100 kuuluu sulle. Niin, ihan 100%, kukaan ei vie sitä pennin jeniä pois, niin siitä on sitten niinku vähän sijoittaakin kaikennäköisiin erilaisiin hyödykkeisiin. Asuntojen hinnoista on ollut, että Dubaissa on helvetin kalliit asunnot, niin no joo, eihän nämä nyt mitään niin edullisia ne asunnot tällä tavalla vuokrattavana ole, mutta sitten kun tuossa kattelin yksi tuttu täältä vinkkasi yhden sovelluksen, minkä kautta päästiin katselemaan sit niin vuokralla olevia kalustettuja ja myynnissä olevia
kämppiä. Ne vaatii sen Emiratesin henkilöllisyyden, mikä me nyt sitten tullaan saamaan kohta, niin niiden asuntojen hinnat taas on halvempia kuin Suomessa. Ja ne on sitten niin todella niin korkeatasoisia, ja se, että niiden sijoitusten arvo ei tässä mestassa ne ei todellakaan puto, ne kasvaa koko aika. Tämä on varmasti yksi maailman ainoita paikkoja, missä niin ekonomi menee ylöspäin, kun se muualla menee alaspäin. Ja varmasti se, että sun täytyy niin tulla tänne ja päästä tavallaan tämän homman sisään, että sä näet asioita, versus se, että sä niin kuulet ja näet ja ehkä katselet kuvia, niin kyllä se on ihan vääristynyt se tieto niin näistä asioista. Kyllä. Sitten toinen juttu, mikä tuli mieleen, mä oon varmaan saanut kymmeniä viestejä siitä, että oliko Pinous hyvä kymi ja menittekö käymään siellä ja menittehän käymään siellä ja niin ei olla menossa. Käytiin, siis mä sain sellaisen tarjouksen, että minä saan treenata siellä ilmaiseksi, voisin treenata siellä. Ja Ville sai myöskin tarjouksen, että tavallaan olisi mahdollista käydä siellä treenaamassa ihan ilmaiseksi, mutta katsottiin ympärille ja tultiin siihen tulokseen, että tää ei oo todellakaan mikään treenipaikka. No siinä oli heti siinä oven edessä oli 5 aivan järjettömän hienoa, ihan uutta Ferraria parkissa siinä ovella. Ja, siellä on, siellä on semmoinen mesta, että siellä on rahaa ihan järjettömän paljon ja siellä pyörii se raha. Kuukausimaksu oli 340 €, oliko päivämaksu 70 jotakin. Se on enemmän semmoinen nähtävyys, että kun sä oot Dubaissa, niin sun on pakko käydä Binouksella, mutta ei me ei tarvita semmoisia asioita. Se oli semmoinen lasten disko, huvipuisto, musiikkipauhas. Järjettömän kovalla se musiikki ja ei siellä pysty keskittyä siihen treeniin, miten me halutaan keskittyä siihen. Että täällähän on sitten niitä saleja, Oksygeni, mikä on miesten sali, siellä ei soi musiikki lainkaan. Halutaan, että pystytään siihen treeniin keskittyä. Toi, missä me tällä hetkellä käydään, on ehkä sellainen, siellä on aivan järjettömän hyvät laitteet. Siinä on tulossa lisää laitteita vielä, 35. Ne on kaikki ihan täysin valittu ja se on täysin kehonrakennusmielessä rakennettu sali. Siellä on musiikki. Mutta se ei ole semmoinen disko, mikä on toi Binous vaikka. Ei, se on semmoinen, siis se on podaussali ja siellä on niin hyvät laitteet. Ja hyvä porukkaa, se mitä siellä nyt se on vielä auki julkisesti. Että... Niin aivan siis mahtava. Meillä on aivan huippupuitteet täällä. Ja sitten vielä sitä Binouksesta, niin me ollaan myös paljon kuultu siitä monilta ihmisiltä, jotka oikeasti haluaa treenata kovaa ja kehittyä. Ja sitten just se, että ainakin kun mä treenaan, niin mä haluan keskittyä siihen treenaamiseen ja se, että jos mulla on naama nurinperin tai perse rullalla, kun mä siellä väännän ja käännän ja näin poispäin, niin se, että tulee inhottava tunne, jos tietää sen, että jos on tytätä ja vahata ja sä oot jossain helvetin diskossa, missä on 100 muuta ihmistä ja hirveä älämölö, niin en mä pysty keskittyä. Me halutaan semmonen paikka, missä me pystytään fokusoimaan se ajatus ja kaikki siihen treeniin. Ja hyvä fiilis ympärillä, niin kyllä sen aistia tietää, että jos sä menet kuntosalille, niin molemmat oltiin heti sille, että ei ole meidän paikka, lähdetään pois. Ja no liikenteestä ollaan puhuttu, että liikenne on ihan hazardia, on helvetin ruuhkainen, niin joo, onhan toi liikenne ruuhkainen, sitä ei voi sanoa ollenkaan, mutta se, että 5-6 kaistaa samaan suuntaan ja kaikki kaistat tukossa ja näin, mutta se on tiettyihin kellonaikoihin ja tietyissä paikoissa, että mekin valittiin tämä meidän lokaatio sen mukaan, että meillä kestää aamulla ajaa tästä varttisalille ja illalla menee 25 minuuttia, vähän riippuen sitä ruuhkasta, mutta pikkusen pidempään. Mutta ei paha. Yksi mikä täällä ahdistaa, niin nyt siihen on ruvennut pikkusen jo tottua, mutta ensimmäiset pari päivää oli sillä että jumalauta, että kiristi hermoon. Tämä näiden torvensoittokulttuuri on siis aivan järjetön. Siis täällä soitetaan torvea joka asiasta, mutta se torvensoitto ei tarkoita sitä, mitä se tarkoittaa tuo meillä. Suomessa on taista. Niin, Härmässä se torvensoitto on just nimenomaan mielen ilmaisu siitä, että joku sinne törttöilee tai jotain muuta, niin täällä se on enemmän justiin vähän semmoinen, että hei mä oon tulossa nyt morjesta vaan, tiiäksä, nyt mä vaihdan kaistaa. Se on semmoinen vähän ilmoitusluontoinen asia, että soitan torveen. Joku tulee ohi tai vaihtaa kaistaa, niin tut, täältä mä tuun, ja kaikki. Pitkät päällä ja sitten kun pitkiä ruvetaan räpsyttelee ja ruvetaan roikkuun puskurissa, niin se on se merkki, että nyt oot vähän tiellä tässä. Että... Tai ollaan hokattu se, että jos joku välkyttelee valoja, niin se on enemmän sellainen rake. On joo. Että hei, nyt menpä sitä tieltä, mutta sitten se tööttäily, niin se on semmoista hyvän tahtoista hei täältä tuun. Tai sitten jos joku kävelijä vaikka menee tien yli, niin meidän takana oleva haluaa varoittaa meitä, että hei se kävelijä tulee. Niin se ei ole sen merkki, että on ajanut helvetti ylitse siitä. Se on että hei hops. Niin. Et nyt siihen on pikkusen ruvennut tottua jo, että mä oon ruvennut itsekin vähän soittelemaan sitä torvea ilmoitusluontoisissa merkeissä. Ruokakaupassa ei paljon tarvitse käydä, että tilataan kaikki ruuat kotiin. Täällä toimii ihan jumalattoman nopeasti se, että teet tilauksen, niin se on
vartissa tuossa alhaalla. Mä en tiedä, on ne tuolla mitä skootterilla, niitä ei kauheasti noin ruuhkat koske. Puikkelehtii tuolla ja käytännössä kaikkea löytyy. Niin meidän alkufiilikset Dubaista on ihan 5/5. On joo, ei ole niinku mitään ei mitään valittamista. Mitäänhän me ei ole niinku vielä ehditty täällä oikeastaan edes näkeen, että mä odotan itse, että pääsee vähän tonne Palmulle pyöriin ja vähän Burj Khalifalle ja kaiken näköisiä marinaa vähän kattelee noita miljardöörien ökypotskeja ja sun muita vastaavia. Meillä ei ollut vielä niin oikeastaan sillain niin me eletään tällainen arkea. Niin, ei ole ollut aikaa vielä. Niin, kyllä tässä nyt aikaa on. Meillä ei ole paluulippuja vielä takaisin ollenkaan, niin ei tässä ole mitään semmoista, että lähdetään takaisin silloin ja tällöin. Että... Täällä on hoppu ihmisillä. Onneksi meille ei ole tosiaan lähikauppa. Pikkuinen pulju. Vähän tollasta ja... Tähän aina saa tilattua kaikki ruuat. Toi on näppärä helppo. Good morning! Hello! Fine. Sitten etsitään täältä se meidän tää on meidän. Tää on meidän tällainen privaatti. tästä. Hello! How are you? Good morning. Good morning. We have a big fog. Yeah. Yeah. Sometimes. Yeah. Not all times. Sometimes. Is it because of the winter? Because of the winter. Only winter. Okay. Yeah. Okay. Sometimes fog is too much. Yeah. Difficult driving. Difficult to see. Yeah. And maybe temperature is very low. Yeah. Huh? No, it's Minus in degree. oh yeah. It goes to in some part of the Finland. It goes like minus 30. It's very cold. Very cool. Very cold. American and English. Yes. Thank you. You're welcome. Tämmönen herkku croissantti. Ei oo kyllä paha hintainen. No ei oo. Saa syödä niin paljon kuin haluaa. 16 €. Joo. Ja täältä löytyy sitten niinku Kaikki. ihan kaikki, kunnollista kaikkea. Thank you. Me ollaan nyt matkalla kato kun mä en edes tiedä minne me ollaan menossa. Sanoppa sä. Palm Jumeirah. Kyllä. Mennään sinne ihan aidolle luojan luomalle palmun näköiselle luonnokselle, mikä on tuolla meressä. Se on Miksi me naurattaa tää juttu, niin me ollaan just tuossa puhuttiin ja naurettiin sitä, että me ollaan Villen kanssa niin erilaisia ihmisiä, että Ville tykkää niinku tämmöisistä asioista. Se mistä mä tykkään, mikä on mulla niin ollut ihan siis pienestä lapsesta lähtien niin hiton tärkeä. Siis mä oon niin teini-ikäisenä viettänyt tosi paljon kesiä mun eloveneellä tuolla Turun saaristossa ja pitkin se ulkosaaristossa ja näin poispäin. Niin vesi on mulle sellainen elementti, mikä on mulle tärkeä. Mä tykkään tosi paljon siitä. Et haluan lähteä tonne merenrantaan vähän katselemaan sitä. Ja sen takia me Suomessakin asutaan järven rannassa, koska se on mulle vaan niin kuin, se on mun semmoinen yksi niin kuin isoimpia unelmia. Kyllä, ja siinä asiassa ei ole mitään, mutta tässä tullaan siihen, että
Ville on semmonen, että se voi siellä meren rannalla kauniissa maisemissa lötköttää Mä oon siellä aurinko. lootusasennossa vaikka 2 tuntia Juu. siinä puhumatta kellekään sanaa. Kyllä. Ihan niinku Zen. kyllä. Venyttelee sinakkaa. Vaikka siis. Ja Nyt tuli Mä- paljastettu, että on todella oikea reitti. just, että koitas sä olla sillä kartalla. Oikein Ja olla. mä oon sitten taas semmonen, että mä kaipaan aktiviteetteja, että vaikka ollaan jossain merenrannalla, mutta mä haluan, että siellä on kojuja, Ei siellä mitään on oikein. jotakin, no mennään just sinne mistä tultiinkin. Ootpa nyt tarkkana. Mä oon, mutta kun Joo. Joo. Mä oon taas sitten semmonen, että mä haluan tekemistä, ruuskata, aktiviteettia, kävelyä, kaikkea tämmöistä, että mä en tykkää yhtään semmoista pällistelystä paikallaan. Se saa mut tosi niin kuin huonolle tuulelle. Niin siinä mielessä me ollaan niin kuin tosi erilaisia. Kaimassa mentiin Kohlarnille, saarelle mentiin käymään päiväreissu. Ja mä kerron Päästiin tähänkin, sinne- mä kerron tähän väliin, että tää saarelle meno itsessään oli mulle semmonen niinku semmonen aika kova pinnistys, mutta mä ajattelin, no annetaan nyt sitten mahdollisuus tälle. Päästiin sinne saarelle. Kerittiinkö me tunti sinne olemaan, niin Paula kyseli, että koskahan tätä lähtee se seuraava vene Ei, takaisin tonne. ei, vaan se meni niin, että kun päästiin sinne saarelle, mä katsoin monttu auki, että eikö täällä ihan oikeasti ole mitään. Siis Olihan saarta, siellä aurinkotuolia ja siinä se. Ei mitään ruuskattavaa, ei mitään katsottavaa, ei mitään puljuja, kioskeja ja tämmöistä, mitä mä olisin voinut niinku, että mä olisin voinut vaikka koko päivän olla siellä. Nyt sitten tähän voisi muuten varmaan sanoa myös sen, koska olen itse paljasalkainen tamperelainen, enkä ole kuullut kenenkään käyttävän sanaa ruuskata. Paula voisi kertoa, mitä tarkoittaa ruuskata, ettei tämä me ohitte muuta kuin oululaisilta. Mä en tiedä, siis mä tiedän, että meidän mummo ainakin sanoi, että ruuskata. Ja äiti. Mut en mä tiedä, onko En mä ole kuullut kenenkään puhua. Mä en tiedä, että mistä tämä. Mutta se tarkoittaa Tämä juttu. ilmeisesti siis jonkunnäköistä niin asioiden tutkimista ja räpläämistä. Ei se ole tutkimista, vaan se on semmoista, että sä meet jonnekin ostoskeskukseen ruuskaamaan. Mutta mitä se tarkoittaa se Tai ruuskaaminen? joo, mä sanon. Juu. Semmoista, että sä niinku meet hypistelemään ja oisko tää kiva ja eikö ois. Nimenomaan ei niitä toi asioiden ois. räpläämistä. Kyllä, se on niinku ruuskaamista ja räpläämistä, mutta ei se mitään tutkimista ole. Se on semmoista, niinku, että ostaisiko vai eikö ostais, mennäänpä vähän ruuskaa, vähän kuluttamaan aikaa, vähän kattelee. Niin, no niin, okei. Eli se on ruuskaamista. Niin semmoista, mä tykkään kaikista semmoista, että mut voi vie vaikka minne keskelle kaikkea ruuskaa. Mutta eikö me riitä semmonen ruuskaaminen, vaikka kun oltiin Jussin kanssa Taimaassa, me käytiin siellä Hipisaarilla, mikä nyt tietysti on aika turismin turmelema jo, mutta anyway, se oli kyllä tosi hienot niin maisemat ja käytiin siellä sukeltamassa. Ja olisiko sukeltaminen sulle ruuskaamista? Tai siis Ei. snorklaamassa, olisiko se sulle ruuskaamista? Eihän siinä mitään. Se pääsetään se ruuskaaminen liittyy niinku tämmöiseen Pitääkö siellä käsiräplät? vähän niinku ostoaikeisiin tai tämmöisiin. Elikkä se ei ole Ethän sä meressä voi ruuskata. Eli se ei ole ruuskaamista, kun sä oot tossaan sienimettelyä ja pyörittelet katselemaan sieniä. Ei. Okei. Se on ihan eri juttu. Se liittyy, ruuskaaminen on vähän niinku Eli siihen liittyy ostoasioita, ostotapahtuma. mutta ei aina riity, koska se on nimenomaan ruuskataan. Niin se ostetaanko tapahtuu ei. ostoskeskuksessa tai kaupassa tai jossain tämmöisessä, missä on niin No vaikka erilaisia tuossa hyödykkeitä noin, myynnissä. missä on joku ihminen myymässä jotakin, niin siinä voi vaikka ruuskata. Mutta niin. sitten mulle riittää se, että vaikka toi sukeltaminen, jos mä nyt tykkäisin oikein eritoten sukeltaa tai uida tai jotakin, niin kyllä, se voisi käydä, mutta mä tarvin aktiviteetteja. Mä en tykkää siitä, että mä oon niinku paikallaan pitkään. Mitä sulle tapahtuisi, jos sä menisit vaikka, pystyisikö sä esimerkiksi olemaan vaikka 5 tuntia vaikka veneessä? En. Sulle ei riitä se maisemien vaihtuminen ja En. hienot maisemat. Ei, ja ei kun miten minun ne pitää menee. liikkua. En. Meillähän iskellä ja äitillä oli se vene ja meninkö mä kerran käymään sen kyvissä ja käytiin joku pikku kaupunkiajelu, niin se oli ihan riittävästi, kun ei siellä pysty mitään tekemään. en Paikallaan tiedä. töljöttämistä, niin Onhan mullakin vene. Mutta nyt pari kesänä on tosiaan siellä käynyt, kun ei ollut aikaa siihen. Se on kuitenkin niin aikaa vievää touhua, mutta en mä koe mitään niin äkkiä niin rauhoittavaa kuin se, että sä hyppäät veneen ruoriin tai sinne kannelle ihmettelee ja kattelee niin jumalattoman hienoja koko aika vaihtumia maisemia. mulla on ehkä se, mitä mä nyt tästä sillasta yli vai ali? Siis ylitte käynyt toi sama lenkki äsken, mutta kääntyä vaan sitten niin Okei. mä oon ihan Joo, karttamainen. se on niin. Niin mä tiedän sen, että mun tapa tavallaan rentoutua ja niinku saada ajatukset hyviksi. Et Villellä se on se just toi, mitä hän selitti, että hän tarvii sen niinku seesteisyyden ja semmosen niinku melkeinpä täyden hiljaisuuden ja semmosen. Mut mulle taas semmonen, niinku, että milloin mä
olen stressivapaa ja saan semmoisen niinku hyvän fiiliksen, niin se on semmoinen, että mä teen jotakin. Et mun ei tarvitse olla missään ihmisjoukossa, ei missään nimessä, vaan se riittää esimerkiksi se, että mä menen käymään vaikka yksikseen tossa jossakin, vaikka ihan vaan kattelemassa. No Ville tietää, että mä tykkään sit, että mä vaikka menen yksikseen kauppaan. Mä voisin viihtyä siellä ihan vaikka tunnin. Et sä oot miettinyt sitten mitään semmoista, että sä rupesit vaikka kutoon sukkia tai jotain? Ei, kun edelleenkin, ei mulle riitä tällainen. Mun pitäisi kävellä. Se pitää olla kävellä. No ei. Älä nyt kun mä Eikö punan kyllä atomista hommaa. ei tarvitse mitään atomiksi purra, kun mä aika hyvin nyt selitin sen. Että mä tykkään siitä, että mä saan katella, mulla on virikkeitä ympärillä. Jos mä kotona katon telkkaria, kun on jotenkin sukkaa, niin siinä on 2 juttua, mitä mä vihaan. Mutta olla paikallaan, katsoa telkkaria. Mutta mulla on sulle kysymys. Puhutaan aina semmosesta niin hetkessä elämisen ja olemisen ja tietynlaisesta niin kuin, semmosesta, mitenköhän se sanoisi? Koska mullahan on itsellä siis välillä ollut haaste, tai joskus ollut haaste, ollut niin kuin elää hetkessä. Ja tarkoitan sillä sitä, että tiedätkö, esimerkiksi Suomessa mä oon vaikka koko kesän suurin piirtein kipullut sen kanssa, kohtaan syksy, vituttaa. Se menee se kesä ohitti, se menee se hetki ohitti. Ja jotta sä pääset siihen semmoiseen hetkessä elämisen niin kuin taitoon, niin sulla täytyy olla virikkeetön ympäristö, jotta sä käytännössä pääset ihan oikeasti niiden omien ajatusten sisään. Niin pystytkö sä pääseen siihen niin kuin flow-tilaan, vaikka se ympäristö on virikkeetön? Mä nimenomaan pystyn vaan semmoisessa ympäristössä, missä on paljon virikkeitä. Varmaan johtuu tästä minun vitun No varmaan johtuu tästä, niin mä niin nimenomaan ihan oikeasti tarvin sen, että siinä ympärillä tapahtuu. Et jos mut lykätään johonkin täyteen hiljaisuuteen, tietyllä tapaa älä tee mitään, mä menen ihan lukkoon. Mä niin alkaa ahistaa. Se ei ole mitään semmoista, että sä et ole tottunut tommoseen tai sä oot niin stressaantunut ihminen, että sä tarvit niin hirveästi härdelliä ympärille. Mut ei, kun nimenomaan. Mä tykkään sitä. Esimerkiksi mun mielestä on niin tosi semmoista niin rauhoittavaa sekin, että mulla vaikka mä oon keskellä semmoista, että missä on paljon tapahtumaa ihmistä. Ja mulla on vaikka omat kuulokkeet korvassa, mä en kuule mitään, mutta mun silmät näkee paljon kaikkea. Joo, mutta sä suljet yhden aistin sillä. No, toi oli nyt vaan tommonen siis esimerkki. Mä voin kyllä kuunnella ihmisiä, mitä ne kertoo. Mutta sit mulla on sulle yksi täydentävä kysymys tähän liittyen. Tää on ihan hyvä. Alkaa nyt rupea eikö sä välillä pitää olla niin psykologi, että ei, älä nyt hermois rupea menemään. No niin. Sä nyt huomata, rupea nyt kierrokset. Eikö sä kyseenalaista koko ajan? En kyseenalaista. Tämähän oli helvetin vaikea työmaa saada läpi tää juttu, mutta me Ramin kanssa saatiin tää niinku jollakin ihmeen konstilla me saatiin tää homma myytyä paikalle. Mä tiedän, ei tää oo mikään myyntijuttu. Mitenkä sä pystyt olemaan paikallas puoli tuntia? Kyse on kisaan valmistautumisesta. Miten me saadaan minut? Tää ei liity mitenkään arkielämään. Joo, ei, mutta tää on ihan mielenkiintoinen juttu. Mitä sä haet sillä? Sillä, että mä saan päivä ennen kisaa, että mä saan sulkea silmät, maha täynnä hiilaria, niin mikä sen ihanampaa kuin vaan lötköttää. Ja sitten korvat on myös suljettu ja siellä tulee semmosia keskushermostoa rokottavia. Ja tiedätkö miksi? Joo. Syy on se, että jos mä makaan ja mä kuulen, kun sä ropistat jotakin, niin, ja vaikka syöt jotakin, niin se triggeröi mua tosi paljon. Musta on silloin kivempi kuunnella vaan sitä, en edes tykkää mistään meren liplatuksesta, vaan jotakin rauhoittavaa musiikkia, niin se on mulle todella jees. Se niinku rauhoittaa mua, mutta jos mä laitan silmät kiinni ja mä kuulen, kun sä toukoat omia rapistelet, niinku Tampassa mä muistan, kun mulla oli liian pienellä ne kuulokkeet ja sä rapistelit sitä helvetin kuivalihapussia ja söit sitä siinä vieressä. Niin se vaan pitutti, kun mä sain syödä suolasta ja sulla oli itsellä makeet. Ei todellakaan, vaan se sun mässytys pitutti ja se rapistelu. Niin tommoset esimerkiksi Villen mässytys, niin se ärsyttää mua. Et mä mieluummin kuuntelen sitten sitä musiikkia vaikka. Tää oli se juttu. Mässytys? No hirveä mässytys välissä. Hirveästi mässytys. Silloin mä mässytys on nälkämään. Niin, kyllä. Joo. Niin tossa ihan perustelu silleen. Ja sitten taas urheiluminää ja tämmöstä arkielämää minä, niin sitä ei voi verrata toisiinsa. Mutta niin, me ollaan vaan ihmiset erilaisia. Toiset kaipaa niinku semmoiseen niinku tietynlaiseen niinku itsensä rauhoittamiseen, semmoista virikkeetöntä ympäristöä, missä ei ole niinku. Ja sen takia mä haluan mennä tuonne meren. Mulle riittää pelkästään, että mä näen sen meren. Niin jo. Ja sitten mun mielestä näistä asioista on ihan tosi tärkeä keskustella, koska se, että jos me ei keskusteltaisi näistä asioista Villen kanssa, mistä Ville tykkää, milloin se rauhoittuu, ja taas vastaavasti, kun mä oon erilainen, että mikä on mulle tärkeää, mikä vapauttaa mua, niin se, että kyllähän me oltais niinku aavisella ja
kummatkaan ei tietäisi mistään mitään eikä puhuttaisi mistään mitään, niin Niin on. ei se niinku kauhean hyvältä tuntuisi. Niin. Ja sitten myöskin se, että osataan niinku arvostaa sitä, että jos tonnekin nyt ollaan menossa, niin että se on ihan fine, jos Ville jää möllöttää siihen merenrantaan ja siinä on joku, joku juttu, mitä mä voin mennä ruuskailee. Niin et toinen ei ota nokkiinsa sitä. No Siis että annetaan myös toisille niinku aikaa ja semmoista omaa tilaa, että vaikka tässäkin kun koko ajan kuitenkin kahdestaan ollaan kaikkialla, niin se, että se on ihan niinku tervettäkin, että no jääpä sä siihen töllöttää ja mä menen tonne möllöttää. Se on yksinkertaista, mutta se vaatii sen, että asioista keskustellaan ja osataan sanoa, että mikä tuntuu. Mutta sitten taas esimerkiksi en mä niin pystyisi olemaan itse silloin, jos ajatellaan, että lähtisi johonkin Malediiveille tai johonkin, missä on ihan älyttömän hienon näköiset maisemat. Että lähtisin sinne niin kuukauden niin lomalle johonkin Malediiveille sillä, että olisi semmoinen niin privaatti mökki siellä niin käytännössä keskellä ei yhtään mitään. Niin en mä taas semmoista halua. Enkä mä myöskään niin kuin, mä haluan käytännössä niin kuin, mä tarvitsen vähän niin kuin, mä oon vähän sen hybridiversio. Mä tarvitsen vähän niin kuin kaikki. Mä tarvitsen niin kuin sen, mä tarvitsen sen kaupungin vilskeen ja sitten mä tarvitsen sen, että mä pääsen sieltä tarvittaessa niin kuin, sen takia mä tykkään esimerkiksi tosi paljon siitä niin kuin Etelä-Kaliforniasta, mistä mä oon sanonut, että niin kuin sinne me joskus pitää päästä, että se on mulla ja Miami on kanssa toinen, mikä on tosi hieno. Mutta tää on ehkä tää Dubai on semmonen vähän niinku Miamin tyyppinen juttu ja sitä vibea mä haluan nyt lähteä hakemaan. Niin ja juuri sitä oli sanomassa, että tää Dubai on niinku kaikin puolin, että täällä löytyy niinku molemmille kaikkia semmosia asioita, mistä tykätään. Että löytyy sitä omaa rauhaa. Löytyy ruuskattavaa. Niin meillä on täällä oikein kaikki niinku todella hyvin.